No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontteloks ja tervetuloa uuteen videopariin. Nyt on viimeinen viikonloppu käynnistynyt. Joo, nyt on sitten tosiaan viimeinen viikonloppu käynnistynyt ja tänään perjantai 27. päivä. Ja joo. Näin on. Joo. Näin on. Nyt on sitten kaikenlaista videoita tehty tälle viikolle täällä äidillä ja joo. Näin on. Huomenna tulee enemmän videoita, luultavasti tehty ehkä kolme videota tehty varmaankin huomenna. Joo. Joo. Näin on. Se on harmi, että tänä
alkoi jo viimeinen viikonloppu tämän vuoden siis. No, ei voi mitään. Tiistaina jo niitä uutta vuotta ja... Joo. Minä en missi tänä vuonna juhli ollenkaan. Mä vaan pelaan pleikkariin. Ja käy luultavasti tätillä, jollei oo Ivanilla keikka. Koko uutena vuotena. Toivottavasti olisi. No. Ei voi mitään, jos ei ole, niin sitten ei ole. En suona sitten Ivani keikalle. Mutta joo, se on sitten moro. Hyvää joulua kaikille! Nyt on joulu! Jee! Hyvää joulua! Tilatkaa kanavan joulu kunniaksi. Joo. Hyvää joulua kaikille ja onnellista uutta vuotta. Tilatkaa mun kanava. Ja tää on mun viimeinen outro tälle vuodelle, eikä tuu enää outroja. Heippa! Ja tykätkää videoista ja joo, ja tilaa kanava. Ja hyvää joulua!